Joo, eli siis se olisi Mikkitin 04 täällä taas, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään taas pitkästä aikaa saan puhua tälle kameralle, kun kameran laturi on nyt täällä. Eli pystyy kameraa ladata, kun se on hukassa, niin saatiin uusi, mutta jees, eli nyt pystyy taas kuvata tällä kameralla. Tosiaan eletään tässä joulukuuta, 17. päivä, tässä on viikko jouluun, ja mä mietin, että että pitäis mun tehdä taas maideita jouluaattona, että haluaisitteko te nähdä semmoista maideita jouluaattona, eli viikon päästä. Ja, joo, sitten mulla on tulossa myös tossa muutakin vähän maideita. Mulla on tulossa joulun jälkeen tulee muutama päivä maideita tuolla kun on menossa Urbanlanelle täällä Kokkolassa ja sitten tuossa tammikuun alussa, kun mennään pariksi viikoksi Thaimaaseen, niin tulee pari maiviikkiä sieltä, että jees. Tosiaan, pistäkää tuonne kommentteihin, haluaisitteko te nähdä multa jouluna My Day. Mutta ei mulla oikein muuta, jos tykkäsit, paina tykkää nappulaa, jos et tykännyt, älä katso videota uudestaan, tilaa kanava, niin et jää mistään videosta paitsi. Ensi video, moro! Nimien kirjaan merkitään taas, tumma vai kiltti, ajatelkoos. Joulupukki matkaan. Sunnuntaina käy.